Mä muistan, aluksi oli ällöttävää, ennen kuin mä olin edes tuolla töissä, niin puhdistaa oman vessan lavuaarin sitä hajulukkoa. Se haisi semmoiselta tietynlaiselta. Mä en edes kotona pystynyt tekemään niitä kunnolla. Se on jännä. Ihmiset olettaa, että se on aina se kakka on se ällöttävin. Mutta se saattaa olla joku muukin. No itse asiassa vielä ällöttävämpi oli se, kun yhdessä taloyhtiössä oli saunaan kuollut henkilö. Ja sieltä oli jo viety ruumis pois, mutta se lattiakaivo oli tukossa. Ja siellä oli se semmoinen, kun sen tiesi, että se oli kuollut siihen lauteille, niin siitä oli irronnut asioita, kun ihmisistä valuu jotain, niin se oli tukonnut sen kaivon. Ja sitä mä yritin aukasta. Niin mitä sieltä tuli, niin se oli siitä ihmisestä irronnut. Se aiheutti niin kuin mulle mieleen kuvia, että mitä siinä onkaan. Se oli ehkä semmoinen. Et siinä piti vähän hengitellä ulkona sitten raitista ilmaa. Tähän ei oikeastaan voi muuten kuin tekemällä oppii näitä tilanteita. Ja se on jännä, että on tullut erilaisia ratkaisumalleja päähän. Jos joku ongelma on, niin siihen on jo melkein joku aikaisempi kokemus. Niin se on aika kiva juttu. Vaikka olisi samanlaisia pönttöjä vieri vieressä eri asunnoissa, niin jokaisessa on erilainen ihminen. Se on se kerroin siinä. Joka kerta on jännä tilanne, kun ei tiedä kuka siellä on ja mitä tapahtuu, mikä maailma aukeaa siellä. Joskus siellä menee ihan suoraan johonkin kaukoitään, kun siellä on semmoinen oma ruokakärrytunnelma. Sitten on näitä, että jos on tosiaan ollut ilmoitettu taloyhtiössä, että tullaan 8 ja 1 välillä, tullaan käymään asunnoissa. Ja siinä voi olla vaikka 10 asuntoa, missä käydään. Ja sitten on viimeisessä asunnossa mä menen käymään, siellä on saattanut olla joku mummo istumassa jo 8 lähtien odottamassa sitä, että koska sä tulet. Silloin mä yritän keksiä kyllä jotakin vielä, mitä voin vähän niin kuin hyvittää sitä odottamista. Vaikka hän se on mun vika on ikään kuin. Vaikka mustahan se johtuu, että on joutunut odottaa. Se on melkein siinä vaiheessa ihmiset haluaa, jos mä vaihdan niille vaikka hanaa. Mä näen tietysti vaiheessa, että toi on parempi vaihtaa. Tuolla ei kannata tehdä mitään, enkä mä edes aloitakaan sitten tekemään. Sitten mä vaan sanoin, että mitäs jos mä vaihtaisin tähän uuden hanaan. Ja sitten niitä tulee, ne on tosi iloisia. Ja sitten tulee istua siihen. Ja silloin ne rupeaa juttelemaan itsestään. Että kun mä vaikka puhun siitä, että hana on aika paljon helpompi vaihtaa kuin mikään muu ongelma. Siitä se yleensä sitten lähtee, kun ne kertoo sitten vaikka jostakin, että minun miehenikin aikaisemmin täällä teki nämä hommat. Tai minun vaimoni auttoi, mutta nyt ne on yksin. Sitten ne kertoo siitä, kuinka yksinäisiä ne ihmiset on vaikkapa. Sitten me aina puhutaan tästä sosiaalisuudesta, että nyt kun ollaan erossa monista ihmisistä tämän koronan takia, niin silti nämä on parantavia käyntejä pelkästään, että keskustellaan. Tuossa on just, jos ihmiset kysyy johonkin asiaan mielipidettä, johonkin hoitotoimeen suurin piirtein, niin en mä voi antaa niin kuin lääkärin mielipidettä, mutta mä voin ihmetellä heidän kanssaan sitä asiaa. Ja ehkä voin antaa jonkun vinkin, että mihin suuntaan kannattaa mennä, että mistä kannattaa kysyä. Ja kun mä oon kuullut niin monia ihmisten kertomuksia, niin mä voin jotain sanoa, mitä muut on kokenut jostain asiasta, joka on toiminut niillä. Tai jotain tällaista. Ne juttelee mulle yllättävän avoimesti asioistaan. Ne kertoo itsestään tosi paljon. Ja sama juttu minäkin kerron itsestäni melkein heti kaiken. Helpommin kerron vieraille kuin täysin tutuille. Se on jännä juttu. Tietenkin jos oppisi tämänkin puolen myös, että osaisin olla avoin kaikille myös kotona. Mutta siinä mulla riittää vielä töitä. Ja itse asiassa mun vaimo yrittää varmaan avata minun lukkojeni siinä, että ymmärtää, että mikäs minussa on vikana. Mutta kukas mut korjaisi tosiaan? Toi on kyllä ollut se, sen takia mä oon jaksanut olla tässä töissä tämän parikymmentäkin vuotta, että siitä tulee sitä auttamisen iloa. Ja auttamisesta voi saada jopa hiukan onnellisuutta. Tämä on antanut vinkiksi ihmisille. Ja ne on ollut ihan, että niin se on. Mä oon vasta viime aikoina yrittänyt olla itse avoimempi ja ymmärtää itteenikin. Mutta tää työ on jotenkin tasapainottanut niin, että mä oon voinut katsoa ja ajatella muiden auttamista. Niin se on niinku pitänyt poissa omat murheet silloin. Toisten auttaminen auttaa niinku sitä auttajaa. Mä niinku ikään kuin korjaan itteeni sillä, että mä korjaan jotain muuta.